mutta sitten Daavid sai hänen vaimonsa. Ja vielä tämä mainitaan tämä ammatti hyvin monessa ja yleensäkin ammonilaiset monessa kohtaa Raamatussa. Ollaan siis ammonilaisten alueella. On ammonilaisten valtakuntaa ollut. Täällä on ollut näitä niin pieniä kuningaskuntia. Vanhan testamentin aikaan ne ammonilaiset olivat yksi. Mutta no niin, mä en nyt oikein ollut se. Mä menin vähän sekaisin, kun tässä on niin monta opasta. Taloja, näitä hienoja taloja esitellään täällä. Että nämä maksaa paljon. Mä en muista näitä lukuja, enkä mä usko, että ne kauhean paljon kiinnostaa, että paljon kukin mikin talo maksaa näistä taloista. Mutta todetaan vaan, että täällä on paljon tätä rikasta väkeä. Voisin kertoa sitten vähän toisenlaisestakin väestöstä, mutta katsellaan niitä, ihaillaan tätä. Ja nyt sitten älkää ottako valokuvia, koska... Persialahden sodan jälkeen suuri joukko jordanialaisia palasi Kuwaitista ja sieltä tuli heitä tähän asumaan ja sitten monista muistakin maista heitä palasi kotimaahan. Jordanialaisia muuten on ollut paljon muissa maissa töissä, täällä on työttömyyttä ollut ja Kuwaitissa on ollut paljonkin jordanialaisia töissä ja he ovat sillä tavalla elättäneet perheitään täällä. Mutta sen Persialahden sodan jälkeen he tulivat takaisin tänne kotiin. Haluatteko te nähdä, missä mä asun? Meidän opas tuossa noin. Tien päästä kääntyy tie lentokentälle. No, tässä kun mennään eteenpäin, niin me sitten nähdään, miten paljon tässä maassa on näitä yksityisiä kouluja ja yksityisiä yliopistoja. Aikaisemmin tämäkin oli niin kuin Ammonin ulkopuolella, mutta nyt tämä on osa Ammonia. Ja tuolla ja nyt jäänyt vasemmalle. Ja tällä alueella asuu myöskin Tsepuorten tie. Niin,
Abraham tuli sieltä kaukaa pohjoisesta ja sitten Loot erosi hänestä ja Loot paketti. Ja siksi Mooses ei halunnut, että israelilaiset olisivat hyökänneet näiden kahden